An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. We just worldwide. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric. Naisten finaali. Cupra Finest Padel Tour. Suomen paras naissyöttäjä. Nyt se on nimetty. Kyllä. Supersyöttäjä Minna Torkki. Hienosti käänti Saana. Saana sinne sivuverkkoon ja sieltä pinna. Hyvin puolusti Minna Torkki, mutta toi oli vaan mahdoton. 0-15. Hienosti pelattu Lisana Torkilta. Lisanan käymme volley kulmaan sen jälkeen. Torkki hyvän pituinen ja kovunen lyöti tuohon keskelle. Tasa 15 tärkeä piste. Joo, se olisi hieno saada heille nyt hyvä lähteä matsiin, että saa fiiliksen kohille ja pystyy haastamaan ellei saana. Niin tärkeä eka game 15 tasa. Hieno, kahden seinän kautta volley, sen verran hidas, että ei enää pompannut juurikaan takalasista. Ja 15.30. Siinä Torkki lähti liikkuu ehkä vähän turhaa eteenpäin, jolloin oli vaikea puolustaa toi. Saa nähdä, lähteekö enää vastaavassa tilanteessa uudestaan. Vähän karkas leveeksi siinä. Oli joo, siinä ja siinä, mutta taisi se vähän olla. 15.40 ja heti päästään murtopalloille. Siinä mennessä tila loppuu kesken, mutta hyvin Ella sen sai vielä kaivettua ja siirto niin sanotusti, mutta tällä kertaa äärimmäisen hyvä siirto. Ja joo, siinä aggressiivisesti pelasi kyllä Torkkia Lisana. Sillan päällä vähän vaikeasta asennosta toi lyönti, se olisi ehdottomasti pitänyt saada katkaistua tuossa verkon. Se oli aika hiljainen kuitenkin, mutta se ehkä just se outo asento vähän silleen hämäs, että mistä se pallo tulee ja näin tota. Heti breikki sillanpää saarteiselle. Yksi nolla ja Saana Saarteinen syöttää. Ja hei, nyt nähdään.
Saana Saarteinen B-ruudussa. Ja oli itse asiassa ensimmäis pallos jo. Eli olisiko näin, että pelaavat siis omat syöttönsä niin, että Saarteinen pelaa? B-ruutua. Saa nähdä. Mielenkiintoinen muutos, joo. Siltä se ainakin, ei pelaa ristiin, vaan Saarteinen tosiaan pelaa B-ruutuun näin. Ainakin oman syöttövuorosta. Saa nähdä sitten, kun sillanpää syöttää, että miten he tuon rakentaa ton paketin. 30-0. Wow, loistavaa. Siellä käytti hyvin lisänoton tyhjän tilan. Vähän keskelle liikkui Saarteinen ja sitten olikin tilaa pelata ulos hänet ja hyvin pelasi. Kyllä. 30-15. Tämä on kyllä mielenkiintoinen tämä vaihdos. Onko tämä ihan tämmöinen kokeiluluontoinen? Tähän varmaan joku strategiasyy on. Joo, mielenkiintoista. Fiksu. Ei ollut mikään kova, mutta ikävässä kulmassa tuli ja oli lähellä häkkiä ja vähän pääsi yllättämään. 40-30. Siitä ihanasti pääsi napauttaa verkon päältä 2-0. Joo, kyllä selvästi siis ylhäältä varsinkin, niin Sillanpää Saarteinen molemmat pystyy tuottamaan ihan erilaista tempoa verrattuna moneen pelaajan naisten puolella. Se tuottaa haasteita. Jälleen kerran. Sillä oli riittävän kova ja löi sen päin, niin Lisana joutui huonosta asennosta kauhealla kiireellä lyömään ja siitä tulikin virhe ja 0-15. Sieltä lipsahti pitkäksi palautus ja tasa 15. Siinä lähti hieman lisänä nostaa tempoa, koitti lyödä vähän kovempaa. Hyvin toimii. Tosi hyvin toimii. Saarteinen pelaa tosi vahvasti mun mielestä tällä hetkellä ja pistää palloa vauhtia ja sit kun on paikka, niin käyttää myös kovaa smashia, mikä on sinällään naisten peleissä vähän harvinaisempaa. Ja 15-30. Toki ei ehkä täällä niinku ihan näin. Ihan huipputaso. Se oli vähän pitkä syöttö ja kakkossyöttö. Oiku oli fiksu sinne hiljainen keskelle ja sen kun päästi läpi, niin ei mitään mahdollisuus saada enää takaseinän kautta ja 15-40. Joo, siinä nousi seinästä liikaa lisänaan lyönti ja pääsit hyökkäämään hyvin. 3 breikkipalloa, joista ensimmäisen torkki säväyttää upealla rystyvolleylla.
Wow. Se oli vastustamaton. Oli loistava blokki. Oli. Hyvä pituus, hyvä voima. Ja toi... Me kerrotaan kädestä pitäen, mitä vaikka siellä salilla kannattaa tehdä. Me jeesataan. Tää on lupaus. Sitten pitäisi Torkia Lisana keksiä nyt jotain. Nyt mennään niin sanotusti suosikkien taadissa toistaiseksi ja aika helposti tullut nää game. Joo, Sillanpää Saarteinen on pelannut tosi aggressiivisesti ja pelannut kyllä sillä tasolla, että on haastava Lisana ja Torkin nyt keksiä mitään temppuja. Mutta niin se vaan voi kääntyä. Mutta nyt on mielenkiintoista nähdä, kun Sillanpää syöttää, että kummin päin. Kyllä. Edelleen. Pelaavat omat syöttönsä niin, että Saarteinen pelaa B-ruutuun. Tämä on yllättävä muutos ja jos pääsemme heitä vielä haastattelemaan, niin olisi kiva tietää. Syitä. Loistava lyönti Sillanpäältä. Niin sekin on mahdollista tietenkin, että joku loukkaantuminen on, että jos ei pysty lyömään, mutta ei se siltäkään näytä. Ei varsinkaan sen takia, koska he ottaa kuitenkin omat syötöt vastaan ihan niin kuin NS oikeinpäin, eli samoin kuin ovat aikaisemmin pelannut. Ja itse asiassa nyt Sillanpää on B-ruudussa. Sehän voisi viestiä, että jos tavallaan Sillanpäällä on ongelmia liikkumisen kanssa, niin tämähän olisi silleen loogista, tai mitä nyt tapahtuu, mutta ei se kyllä... Niin, se on ihan totta. Varsinkin omassa syötössä. Että jos tossa kun on pidempi matka tonne A-ruutuun, jos pelaisi B-ruutua, niin nyt Saarteinen menee sinne valmiiksi. Silloin Sillanpää joudut tietysti juokseen niin pitkää matkaa siihen. No, mutta tätä ehkä päästään kysymään, jos he voittavat tämän matsin. Kyllä, mutta se taas just ei selitä sitä, että kun Saarteinen syöttää, niin hän pelaa koko ajan B-tä. Niin. Mielenkiintoista. 40-0. Oli miten oli, niin homma toimii. Niin, tarvii muuttaa. Ei tossa mitään ongelmia tunnu olevan, että hyvin menee. Kyllä, se oli hienosti sinne suoraan kulmaan ja se on vaikea lukea sitten Torkin, kun ei tiedä että osaako sivulasi vai päätylasi ensiksi. Ja sitten siinä tuli tämmöinen yllätyspomppu. Sillanpää Saarteinen laittaa koko ajan nyt ylhäältä painetta. Painetta ja tempoa Torkki Lisanalle, jotka on nyt vähän hädästä. Kaipaisi jotain muutosta, jotain erilaista. Ehkä Torkin syötöt toisivat yhden gamein nyt. Se on virheet ruokkii virheitä ja onnistumisia. Nyt kun ei oikein tullut semmoista putkea, että olisi ollut muutamaa hyvää palloa, niin ei oikein meinaa lähteä nyt tää erä liikkeelle. Joo. Vähän sama kuin aamun välierässä. Eka erä oli haastavaa, mutta sitten se lähti rullaamaan. Kyllä. Katsotaan, käykö nyt sama. Joo, kyllä se nyt on. Virheitä tulee vaan paljon. Se on vaikea, kun sä päästät tän Saarteinen Sillanpään mukavuusalueelle. Ja heillä hymyt on taas naamalla, niin silloin yleensä pelikin kulkee. Kyllä. No, sieltä virhe. 15-30. Thank you.
Ai. Pitkäksi lipsahti. Nyt siinä voi käydä helposti silleen, että kun lähtee yrittää saada tosi paljon painetta, vähän ehkä liikaa, niin nyt tulee virheitä. 15.43, breikki palloa 5-0. Joo, kyllä nyt ei vaan lähde tää erä. Ehkä vähän jo mentaalisesti siirtyneetkin jo kakkoserää ja ajatuksia, koska ei näin paljon helppoja virheitä yleensä tuu. Joo, kyllä tämä eka erä näyttää nyt selkeästi menevä vahvasti pelaaville Sillanpää Saarteiselle. Ei ole saumaa tällä hetkellä. Mutta se on usein, kun erä vaihtuu, niin jotain voi muuttua. Saa nähdä. Joo, se on tosi tärkeä saada. Hyvä eräalku sitten. Torkia lisänä, niin voi tulla ihan erilainen matsi tästä vielä, mutta niinhän se oli, kun Maxi ja Killekin pelasi, niin eka erä oli tosi haastava, mutta aivan eri ilmeellä tultiin kakkoserään. Kyllä. Ehkä tässäkin käy niin. Toivotaan, että tulisi tiukemmin. No, eka erä vielä tarvii yksi game saada Sillanpää Saarteeseen. Ja tämän jälkeen tosiaan kello 15.30 sitten miesten finaali Cupra Finnish Padel Tour. Siellä vastakkain Maciej Naduk, Mateusz Lipinski, eli puolalaiset. Puolan mestarit kohtaavat Saska Huttusen ja Pyry Hyrkkösen Padel Tampere. Tilanne 5-0 syöttämään Saana Saarteinen. Tässä nähdään taas Saana pelaa B-ruutua omaan syöttämään. Siinä kierre yllätti. Kierre yllätti ja siinä hieman Saarteinen hämmästelee pomppuu tuolta lasista, mutta kyllä mä väitän, että se oli kierre enemmän kuin se sauma, mitä hän ehkä sinne siikaili. Joo, samaa mieltä. Hieno lyönti. Kyllä se Saarteiselta toi B-ruutu sujuu myöskin. Tosi hyviä lyöntejä ylhäältä koko ajan. Niin ehkä me ruvetaan saamaan vastauksia tässä niin meidän kysymyksiin. Se voi hyvin olla. Siinä haettiin kovaa myös. Tällä kertaa hieman pitkäksi. No niin. 15.30. Aivan loistava. Se oli painava rystyvolle ja ei pystynyt lisänä lukea laseen. Tasan 30. Joo, erinomainen tuonne tosi syvälle ja tarpeeksi hiljaa siten, että se pallo ei pompi tuolta laseesta enää kovin pitkälle. Pelaa Torkki hyvää pistettä. Hyvin liikuttavat nyt lisänä Torkki. Kyllä. Noin. Me sieltä kaivettiin kaksi murta palloa. Kyllä. Siinä pelasi molemmat tosi hyvin, liikutti Sillanpäät. Siellä nyt testataan vähän, miten Sillanpään kotiutunut A-ruutuun. Loistavasti pelattu Lisanna Torkilta ja sieltä breikki 5-1. Tuossa ehkä huomioon äskeiseen gameiin, niin näkisin, että Sillanpäätä painostettiin selkeästi enemmän. Joo, ja se on varmasti fiksua, että se on kuitenkin hänelle vähän vieraampi ruutu. Kyllä. Tämä A-ruutu, niin se on hyvä testata, että miten se A-ruudun pelaaminen sujuu.
Lisana syöttää. 1-5. Tärkeä breikki. Vaikka erä on ehkä haastava enää voittaa, mutta itseluottamuksen kannalta erittäin tärkeä. Hieno kovuus lyönni Suhe Lisana Padelvest. Tästäkö vielä nousta? Ai, siinä on hieman kommunikaatiohaaste. Kumpikaan ei mennyt siihen palloon tarpeeksi nopeasti. Tässä on 15. Aiku hienosti oli vastassa. Siellä luki hyvin kyllä Saarteinen torkiajatukset. Ja kyllä he tekee molemmat hyvin, että lähtee lobien perään tonne. Ja jos sitä ei huomaa tai oma pari ei puhu, niin silloin voi tulla kiire, niin kuin tossa kävi. Joo, se on juuri näin. Parin toi pitäisi puhua, koska oma katse on siellä ylhäällä pallossa. Kyllä. Hyvä lyönti. Sinne aivan lasin juureen ja yritti väkisellä kurottaa, mutta ei yltänyt. Ja tasan 30. Joo, nyt on selvästi päässyt Lisana Torkki peliin mukaan paljon paremmin. Kyllä. Hyvä paine ja sieltä sillan päältä saatiin virhe haettua. Hyvin Lisana löi sinne jalkoihin ja 40-30. Samalla tavalla kuin äskeisessä gameissa, myös tässä gameissa, vaikka sillan pää pelaa B-ruutuun, niin sinne tulee painetta enemmän tällä hetkellä. Kyllä. Hienosti pelaa Torkkia Lisana. Kyllä. Äärimmäisen fiksua peliä. Saivat pidettyä paineen ja riittävän monta kertaa, kun lyö tommosen ilkeen lyönnin, niin se virhe tulee sieltä. Harvemmin on nähnyt, että Sillanpää Saarteiselle jommalle kummalle selkeästi laitetaan painetta, mutta tällä kertaa näin on. Eli kaksi vikaa gameen selkeästi Torkki Lisana pyrkinyt pelaamaan enemmän kohti sillan päätä. Tosin tämä ratkaiseva lyönti oli nyt sitten tonne A-ruutuun Saarteiselle. 5-2, toisenkin erän kannalta tärkeää, että Lisana Torkki pääsi nyt kunnolla peliin mukaan ja peli tasoittuu koko ajan. Saa nähdä mihin se riittää. Vieläkö riittäisi eka erän kaikkien aikojen nousu, olisi kyllä 5-0. No kyllä. Mutta nämä kaksi edellistä gamea on tosi solidia, vahvaa pelaamista. Helpot virheet ja nyt jäänyt pois kokonaan. Kyllä. Samaan aikaan naisten pronssiottelu käynnissä Annika Sillanpää, Ninni Hietaniemi vastaan Kati Ranta ja Marsa Laukkoski. Ja Ella Sillanpää syöttää. Siinä muutama hyvä painava lyönti sinne jalkoihin ja sitten virhe saatiin Lisanalta kaivettua ja 15-0.
Ai ai, siinä on hieno lopi Torkilta ihan nurkkaan ja sitten tuli aika mukavalle paikalle pallo. Sitten helppo virhe siitä ja 30-0. Ja hyvällä syötöllä 40-0 ja 4 eräpallo. Hieno lyönti sillan päältä, hyvä. Viivara pysyy hyvin matalana ja näin ensimmäinen erä naisten finaalissa 6-2 Sillanpää Saarteen. Siinä Torkki ja Lisana sai tärkeät pari keimiä, sai itseluottamusta varmaan siitä ja tietää, että hyvällä omalla pelillään niin kaikki on mahdollista, mutta se vaan pitää saada ne virheet pois ja jatkaa samalla tavalla kuin noin kaksi keimiä oli, niin tulee ihan erilainen kakkoserä. Joo. You don't see the path to greatness, but what fuels each step. It's a thirst for more. A belief that no matter how great you are today, you can be even greater tomorrow. The greatest never settle. Siellä tuore isä antaa Torkille ja Lisanalle neuvoja. Ja niistä olikin hyötyä eka erän lopussa, kun Torkki Lisana sai kaksi geimiä. Ne oli henkisesti tärkeitä, tietävät, että pystyvät kyllä ottamaan niitä Sillanpää Saarteiselta myös tänään tässä ottelussa. Mielenkiintoista tosiaan toi Sillanpää Saarteisen omat syötöt. Pääasiassa Saarteinen pelaa B-ruudussa. Iso muutos aikaisempaa. Toinen erä käynti. Ja Torkki syöttää. Sieltä meinas tulla vielä tsäkällä tonne ohitus, mutta tällä kertaa verkko. 0-15. Kyllä toi miekkailu on Sillanpää Saarteisella tosi hyvää. Toki myös Torkki Lisana on hyviä. Hyviä siinä. Olipa hieno. Pysyykö vielä? Vielä pysyy. Loistava lobi. Mut tässä huomataan palloa sillan päälle. Siinä yllätti Saarteinen. Torkki löi suoraan päin ja ei ollut ihan valmis. 0-30. Joo, hyvin pääs väliin siihen ja kohti kun lyö, niin silloin siinä on vaikea reagoida. Hyvä puolustus sillan päältä. Aika matalasta pallosta sai vielä käännetty hyvin tuohon. Kyllä. Torkilta ja näin 4 breikki palloa. Nyt on haastava alku Torkki Lisanalla.
Hyvin taistelee. Hieno piste, siinä taistelee hyvin molemmat parit, mutta siinä Saarteisen kahden käden rysty kääntää ekan geimin siihen. Joo, siinä nähtiin kahden käden rysty ja sinne vastusta maantoon tonne häkin kautta hiljainen vielä silleen, ettei se tule edes takalasista minnekään. Niin. Ei nyt tullut sellaista eräalkoa, kun Torkki ja Lisana olisi toivonut. Heti murto siihen. Mutta me nähtiin jo ekas erässä, että kyllä se vastamurtokin voidaan tehdä. Kyllä, pronssiottelussa Ranta Laukkoski johtaa ekaa erää 5-4. Siellä siis tiukka taistelu pronssista. Toinen keimi käyntiin. Saana Saarteinen syöttö. Tämä on samantyyppinen virhe, mikä tuli Torkilla vastaavassa aruudun lyönnissä ja 0-15. Hyvin piti matalana siinä. Saarteinen vaikea, tai Lisana laittoi hyvän pallon sinne aika alas ja pystyi pitämään matalana ja sieltä virhe Torkilta, tasa 15. Joo, siinä osui pallo vähän verkkonauhaa, ehkä pikkasen hämäs Torkkia, mutta... Ja palautus pitkäksi, 30-15. Nyt vedetään ihan äärirajoilla kyllä. Kyllä. Aivan rajassa niin sanotusti. Hyvin tuli aggressiivisesti lyömään, mutta loistavaa. Siinä hienosti kyllä Saarteinen suuntasi lyöntinsä hyvällä voimalla. Ja... Kyllä. Käytti Lisanan, niin kuin tässä nähdään hyvin Lisanan tuottamaan pallon vauhdin hyväksi ja ohjas vaan pallon tonne täydellisen kovuuden. 40-15. Joo. Siinä helppo virhe Saarteiselle itsekin. Taisi huomata sen ja vähän turhautunut, mutta ei mitään. 40-30 vielä pari keimipalloa. Wow. Näitä mä haluaisin nähdä enemmän Lisanalta. Hän lyö tuota lyöntiä tosi hyvin tonne häkkiin. Loistava lyönti. Todella tyly viimeistely. Nyt kultainen piste. Tässä on 40. Breikki pallo. Pysyy sisällä vielä. Hieno pallo menossa. Mutta. Sieltä se vaan syötöpito tuli. Siinä välillä tai molemmat oli vuoron perään hallitsi verkkoa, mutta loppujen lopuksi se virre tuli kuitenkin lopipelissä, ettei sitä verkota ratkaista tällä kertaa. Torki joo rysty. Rysty tuommoinen blokki. Lobby meni vähän pitkäksi. Mutta siinä oli lähellä break. Oli. Se oli lupauksia antava keimi. Kyllä. 0-2 tilanne. Hyvin taistelee sillan pääsin. Kyllä. Ai.
Ai, kun hienosti. Hyvin kaivo. Aarteinen loistavasti kaivo. Wow. Hieno pallo. Pallo menossa. Hienosti pelaa Saarteinen. Sillanpää koittaa nostaa tempoa ja siinä tulee pallo ihan hyvään paikkaan Lisenalle, mutta tällä kertaa verkko. Silloin se yksi oli ihan tosi hieno Saarteiselta. Pyörähti tuolla kulmassa ja sai vielä takas. Hienosti puolustettu. Hyvää painetta myös. Kyllä. Lisenä Torvilta. 0-15. Sieltä helppo volleyvirhe sillan päältä ja tasa 15. Hienosti käänti volleen sinne häkkiin ja sai hyvän pompun ja 30-15. Vihaisesti lähti sillanpään lyönti, mutta hyvin oli Lisana vielä mukana siinä. Tasan 30. Joo, kyllä selkeästi Torkki Lisana on niinku parantanut ekasta erästä. Siinä nyt tähän keimiin toinen helppo virhe sillan päältä ja 40-30. Tämä game antaisi varmasti uskoa Lisana Torkille. Nyt on tärkeitä palloja heille. Henkisesti pysyvät pelissä hyvin mukana. Ja siitä. Tärkeä kavennus. Joo, siinä oli tähän gameen sillan päältä kolme helppoa virhettä. Harvinaista, joo. Harvinaista ja nyt tosiaan 2-1 tilanne. Mikä tekee aamiaisesta täydellisen? Mansikat, vadelmat, hibiskus. Mango, kookos, terveellisyys, laadukkaat raaka-aineet ja hyvä maku. Ilman lisättyä sokeria. Maista uusia Paulus myslejä. Syö hyvin, voi hyvin. That ball can be so much more than a ball, and you're the one who can give it that power. Find a club, teammates, rivals, friends and instructors, and bring out the player in you. Play Tonic. Find your perfect match. Me kerrotaan kädestä pitäen, mitä vaikka siellä salilla kannattaa tehdä. Me jeesataan. Tää on lupaus. Tervetuloa takaisin mainoskatkon jälkeen. Täällä Ilkka heitti just hyvän vitsin, niin vähän hekotuttaa, mutta jatketaan tästä. Joo, nyt ehkä pieni momentum voisi olla nyt Torkki Lisanalla. Sillanpää Saarteinen ei pelaa nyt parasta peliä tällä hetkellä. Varsinkin Sillanpäällä nyt tuli muutama helppo virhe. Ja silloin kun vastustaja on haavoittuvainen, niin silloinhan se pitäisi iskeä. Niin katsotaan, päästäänkö me tästä murtoa todistamaan. Sillanpää syöttää. Lisana pahdalyönneissä ollaan nähty, mutta muutos edellisiin turnauksiin. Nyt on todella aggressiivinen noista. Joo. Lähtee aina rohkeasti ratkaisemaan. Nyt tuli virhe, mutta tykkään siitä, että ollaan aggressiivisia niissä. Joo, hän lyö sitä ihan hyvin kyllä. Että
tykkään myös silloin, kun pitää vaan tunnistaa se tilanne, että aina sitä ei kannata koittaa, mutta joskus kannattaa ja siitä tykkään. Hyvin puolustaa Torkki. Sieltä. Sieltä sillanpää Vibora hänen tavaramerkkinsä. Pysyy hyvin matalana. Kyllä. Siinä vaikeuksia lisänä puolustaa sitä. 30-0. Hyvin pisti vauhtia pallon. Nyt kaksi hyvää lyöntiä sillanpäät ylhäältä. Pronssiottelussa sillanpää, Annika Sillanpää, Ninni Hietanen. Me on vienyt ekan erä johti toista 3-0, eli siellä kohti pronssia. Mietin itse asiassa, olisiko heille jopa ensimmäinen niin kuin podiumsia. Finnish Padelilla. Saattaa olla. Jälleen Saarteinen pistää hyvin vauhtia palloa sitten, kun paikka on. Joo, ei siinä sillanpää jäänyt miettimään edellisen keimin virheitä, vaan loistava oma syöttövuoro ja 3-1 johtoon. Kyllä. Torkki syöttö. Hieno lyönti sillan päältä. Täydellinen kovuus takaseinään, sen jälkeen aika nopeasti maahan, vaikea poimia sieltä. Hyvän paikkaa tuohon keskelle, siinä oli Torkki lisänä molemmat vähän eessä. Haastava paikka puolustaa. Harmittava verkkonauha siitä. Hyvä pallo oli heiltä tuohon asti. Kyllä, mutta nyt nähtiin kyllä sillanpää Saarteiset laadukasta tekemistä. Hyvin poiminut haastaviikin lyöntein takaisin. Tällä kertaa lyötiin jarruutuun ja toimi hyvin. Siinä tulee kiire kyllä. Kahden lasin kautta. Kyllä se nyt oli lyötävissä, mutta vaikea. 0-40. Joo, toi on hyvä lyönti. Kierteisen tonne pysyy matalan. 4 breikki palloa 4-1. Hienosti pelattu. Ensin Saarteinen siirtää Torkin tonne reunaan ja sen jälkeen sillanpää viimeistelee keskelle. Joo. Kyllä toi hidastettu lyönti on myöskin hänellä vahvuus, että välillä tulee kovaa, mutta kyllä kaksi viimeistä pinnaa tommosia heidän tai vastustajien keskelle hidastettuna ja siitä keimi kotiin 4-1, kaksi murtoa tehtynä, aika haastava paikka. Joo, vaikea on nyt nähdä, että Torkki Lisana tästä jollain tavalla nousisi, koska sillanpää Saarteinen pelaa heidän tasolleen tosi hyvää peliä mun mielestä tällä hetkellä. Tai pelaavat oman tasoista peliään. Joo, puolustuspäässä tosi hyvää tekemistä, hyökkäyspäässä myöskin. Ei tule virheitä juurikaan. Se oli se yksi game, missä nyt sattui se 3 virhettä sillan päälle, mutta muuten ei. Kyllä. Ei montaa virhettä per game, että yksi maksimissa ollut. Thank you.
Ai, sisällä taisi olla kyllä. Hieno lyönti. Joo, hienosti pelas lisänä. 0-15. Hyvin taisteli lisänä ton. Siinä oli kyllä sillan päällä paikka. Tällä kertaa verkko. Ja näin 0-30. Hieno lyönti. Siinä oli kiukkune. Ja sinne sivuhäkkiin kun saa, niin aina on toivon kipinä, että tulisi vähän huonompi pomppu. Ja näin tälläkin kertaa. 15-30. Oiku oli hieno. Hienosti pelattu lisänalta. Tosi aggressiivinen lähestymistapa ja toimi. Ei ollut helppo paikka, mistä hän lähti hyökkäämään. 15-40. Kolme breikki palloa. Siinä oli hyvä tiputus Torkilta tuonne laitaan. Ehkä sen jälkeen vähän riskin lähti eteenpäin liikkeelle ja tuli vaikea paikka. Vielä kaksi breikkipalloa. Oliko verkkonahon syöttö vai? En osaa sanoa. Ilmeisesti pitkä. Sieltä lähti. Kyllä, murto sieltä kaivettiin. Sieltä kaivettiin murto 2-4. Toki ovat vielä yhden murron perässä, mutta... Mut mielenkiintoista kyllä. Taisi olla toinen breikki kuitenkin nyt Torkki lisänalle. Kyllä. Tässä ottelussa. Eli puolet gameista on tullut breikille. Se oli leveä se palautus, osui sivuhäkki ja 15-0. Aina kun me sanotaan, että joku matsi on ratkennut, niin silloin muuttuu pelin suunta. Kyllä. Mutta se on hienoa, että Torkki lisänä saa taas uuden vaihteen silmään. 30-0. Aiku oli fiksu force. Nyt tämä näyttää todella hyvältä, lisänä Torkin. 40-0. Siinä helppo virhe Torkille ja 40-15. Oi, kun puolustaa hyvin Saarteinen.
Ei, oli upea paikka siinä lähteä hyökkää torkilla, mutta... Joo, ihan oikea paikka lähteä painavaa hakemaan. Nyt vaan karkas kyllä pahasti. Vielä olisi 2 geimipalloa, 4-3. Ai, Volle virhe. Tasa 40. Kultainen piste. Iso piste. Harmi. Siinä oli Torkilla lisänalla hyvä mahdollisuus päästä peliin mukaan. Kaventaa 4-3, mutta murto tuli ja... Joo, siinä lähti Torkki, tässä nähdään, rohkeasti lyömään kovaa, vähän yllättää Sillanpäät, mutta ei ollut tarpeeksi kova ja Sillanpää pääsi hyvästä paikkaa hyökkää ja siinä kohtaa on kyllä haastava seisoo tuossa eessä. Haastava saada ja tällä kertaa blokki pitkäksi. Siinä vähän pääs mukaan, mutta sitten ei kuitenkaan. 5-2 seuraavaksi Sillanpää Saarteinen syöttämään turnausvoitosta. Tämä olisi heidän 8. turnausvoitto tällä kaudella Finnish Padel Tourilla. Suvereenisti hallitsevat. Kupra Finnish Padel Tour myös somessa, Facebook, Instagram, TikTok. Kaikki kenellä on puhelin nyt kädessä, niin sieltä menette noihin kanaviin ja kirjoitatte ton @Kupra Finnish Padel Tour Facebookissa ja @Finnish Padel Tour sitten Instagram ja TikTokissa, niin sieltä näkee hyvä, kiva fiilistely täältä Padel Housesta ja haastattelu ja kaikkea paljon muuta. Ei muuta kuin seuraamaan. Ja Ella Sillanpää syöttää ottelun voitosta sitten. Wow. Oli hieno. Se oli kyllä refleksi. Pelastus hienosti otti. Lisana se. Hyvä, hieno pallo menossa, hieno. Paljon viidettä. Siitä siihen se jää. Ansaittu pinna. Kyllä, hienosti pelattu. Suheen lisana. Sieltä sai häkkiä pallo. Sinne hän koittaa usein lyödä tuolta ylhäältä. 0-15. Nolla 30. Jälleenkö havitellaan breikkiä? Omiin syöttöjä on melkein jopa lisänä Torki haastavampi pitää, kun tällä hetkellä breikkaa Sillanpää Saarteista. En tiedä mistä johtuu. Hyvä linjas mässi sinne suoraan jalkoihin ja vaikea puolustettava. Kyllä. Joo, tossa pitäisi olla tosi valmiina. Myöskin valmiin liikkuu eteenpäin. Tuo voisi päästä vielä hyökkään, pitää kyllä tosi hyvin olla valmiina liikkuu. Hienosti pelattu. Hyvä paine Lisanalta Saarteiselle A-ruutuun. Ja näin. 15-40, 3 breikkipalloa. Niin, se vaan kääntyy taas. Ehkä. Ai. Lähti vihaisesti. Toi on haastava lyönti, jos sitä ei kerke tuohon blokkaan, niin miten toi kannattaisi tuolta puolustaa. Hyvä lyönti. Se olisi kuule turnauksvoittopallo seuraavaksi mahdollista. Kyllä, ovat nyt 2
breikkipalloa selvittäneet ja kolmas olisi vielä. Mutta nyt golden point, breikkipallo ja turnauspallo. Cupra Finnish Padel Tour osakilpailu numero 8. Hieno kausi ollut tähän mennessä. Huipennus on vielä edessä. Pitkä syöttö. Kello 15.30 sitten miesten finaali. Loistava lobi. No joi. Siinä pieni kommunikaatio-ongelma meinas tuoda murro. Lähteekö hyökkää? Nyt tällä kertaa ei lähtenyt. Hyvä nosto. Lähteekö hyökkäämään? Ei. Vähän lähti kyllä. Pitkä piste menossa. Golden point. Ja kyllä. Se on siinä. Kyllä. Sieltä. Vielä. Ei anneta periksi. Hyvä. Hyvä torkki lisänä, parivaljakko 3-5 kavennus ja unelma elää. Kyllä, kolmas breikki tähän otteluun ja seuraavaksi heillä on oma syöttö. Toki edelleen yksi breikki pitää ottaa lisää. Hienosti pelattu, hieno piste. Minna torkki syöttö. Se lipsahti pitkäksi saarteiselle ja 15-0. Oi, loistavasti sijoittaa pallo saarteineen siihen keskelle. Tasa 15. Hyviä lyöntejä myös sillan päällä. Siihen fiksusti keskelle ja mailat yhteen ja pallo ei sitten mennyt mihinkään. Siinä nähtiin erittäin laadukasta puolustamista Ella sillan päältä 15.32 pisteen päässä turnausvoitosta. Jälleen hyvin puolustaa. Hyvin puolusti ja sitten joutui kurottamaan lisänä ja sieltä virhe. Näin, 3 turnauspalloa. Se on paha. Hienosti saa. Hienosti taistelee. Jälleen upea pallo menossa. Joo, ei helpolla luovuta lisänä torkki kyllä. Siitä se päättyy torkin virheeseen. Hieno pallo. Hyvä oli nousu taas tähän toisen erän loppuun. He lähtivät haastamaan. Siellä pääsi Artenen koko ajan hieman niskan päällä, mutta kaikki propsit torkki lisänä. Erinomaista taistelua. Tiukkoi pisteitä ja 3 breikkiä ottivat, se on kova saavutus kyllä sillanpää. Saarteista vastaa toki omia syöttöjä myös monesti breikattiin. Et ihan oikeutettu tulos totta kai. Ja sillanpää Saarteinen jälleen mestareita.
He pystyy laittaa palloon varsinkin ylhäältä hieman eri tavalla vauhtia kuin muut. Ja ovat toki erittäin solideja pelaajia, puolustaa molemmat hyvin. Näin se päättyy. Sillanpää Saarteen. 8/8. Oliko joku turnaus, missä ne ei ollut muuten mukana? Onko mahdollista? On mahdollista. Mulla olisi tämmönen ehkä, tämmönen etiäinen kyllä. Joo. En ole varma. Mutta joka tapauksessa jokainen turnaus, mihin ne ovat osallistuneet, ovat voittaneet kyllä. Kyllä. Ja tällä kertaa ilman erätappioita. Kello 15.30 seuraava ottelu. Katsotaan itse asiassa saadaanko vielä pelaajat tuohon haastattelupisteelle. Odotellaan hetki tässä, mutta tosiaan 15.30, 28 minuuttia. Tässä on hyvä hetki käydä vaikka vähän haukkaan raitista ilmaa tai mitä vaan. Ja sitten tämän turnauksen kruunaa viimeinen ottelu miesten finaali. Maciej Naduk, Mateusz Lipiński, puolalaiset, Puolan mestarit vastaan. Saska Huttunen ja Pyry Hyrkkönen. Käydään mainoksilla ja sitten haastattelu. Tekova toteuttaa hankkeesi avaimet käteen periaatteella. Rakennamme toimitiloja kaupan, logistiikan, liikunnan ja teollisuuden tarpeisiin. Tekovan tehokkuus ja luotettavuus perustuu selkeään sopimukseen, sovittuun kiinteään hintaan sekä tarkkaan muuttopäivään. Anna meidän huolehtia rakennushankkeestasi. Voit itse keskittyä omaan liiketoimintaasi ja harrastamiseen. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. Which is worth it? Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born. Full electric. Pitääkö aamiaisen olla hyvää ja terveellistä? Kyllä. Täynnä terveellistä hyvää, ilman lisättyä sokeria. Maista Paulus granolaa. Syö hyvin, voi hyvin. Don't fight to beat your rivals. Fight to beat yourself. To be better tomorrow than today. Because when you beat your rivals, you're strong. But when you beat yourself, you're powerful. New Metal Bone, the best metal bone ever created by Adidas. Ella ja Saana, jälleen kerran onneksi olkoon turnausvoitosta. Hieno finaali. Meillä oli yksi tämmöinen tästä finaalista, että meitä askarruttaa. Jo yksi muutos oli tullut teidän peliin ja varmaan tiedättekin, mitä mä oon kysymässä. Oliko tähän joku syy, terveydellinen syy, vai oliko tämä vain ihan taktinen vaihdos? Että ihan siis taktinen. Tai me ollaan ajateltu, että on kiva vähän monipuolistaa peliä. Ja sitten tulee ihan erilainen niin kuin sellainen näkemys koko kenttää, kun vähän testailee molemmilta puolilta. Niin monipuolisuus, sen kehittäminen on ollut. Okei. Onko tämä nyt oliko tämä siellä Daabissa jo käytössä vai nyt te olette juuri ottaneet? Tämä on nyt ollut meillä treeneissä ja nyt täällä kisoissa ekaa kertaa. No miltä se tuntui? Ihan hyvältä. Joo, kyllä se tuntui ihan hyvältä ja jotenkin tuntui toimivankin, että vastuksetkin oli vähän niin kuin pihalla, että mitä siellä tapahtuu, kun aina vaihtui, että kuka oli milloinkin B:ssä ja näin, niin se oli ihan hauskaa. No miten sä viihdyit aruudussa? No oli ihan mukavaa, että kyllä ei siinä mitään, että vähän erilaisia iskuja pääsee lyömään ja erilaisia lyöntejä, niin ei mitään, niin kuin, että voin ne seuraavallakin kerralla mennä. No kyllä. Ja sitten siinä saa näkemystä myös, mitä pelikaverin pitää, minkälaisia lyöntejä sillä pitää lyödä, koska se on hyvin erityyppistä lyöntiä, mitä on niin kuin A ja B ruudussa. Niin on. Kyllä. No,
Tästä tulee ilmeisesti teille sitten pysyvä kokeilu. Jatkatteko loppuvuoteen tällä samalla? Katsotaan, siis me tykätään vähän vaihdella ja testailla ja sillä nyt ainakin tässä vaiheessa, niin riippuu vähän miten se toimii. Et... Voiko jopa ruutujen vaihto olla jossain vaiheessa, vai onko tämä syötön palautus teille niin luontaista sitten? Se palautus on ehkä pahin, niin kun siitä on 3 vuotta tauttu tuossa omassa nurkassa, niin se on kaikista pahin kyllä. Mutta katsotaan, eihän sitä tiedä, voin testailla ja sitten vaihdella ja kaikkea, riippuu vähän päivästä. Katsotaan. No onneksi olkoon jälleen kerran. Oliko tämä nyt, oletteko te olleet joka turnauksessa mukana, kun sitä me Mikon kanssa mietitti, vai oliko yksi välistä? Oltiin Ruotsissa se toukokuun kisa. Se me missattiin, mutta muuten ollaan kaikissa oltu mukana. Eli 7 turnausta 7 voittoa. Onneksi olkoon ja menkäänhän nauttimaan voittoseremonioista ja miesten finaalista myöskin, joka alkaa kohta. Yes, kiitos paljon. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop, think, what is worldwide? Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric.